Ja tervetuloa taas katsomaan Elässäseen isohon jouluvideota. Puolismalleen 25 tällä kertaa Veltraitsu. Noi ei poistu noi metrit, vaikka ne viestää nyt pois. Eli jos vaikka noi viet on niin myydyt tuli. Ei! Sun näyttää nuo checkpointit. Missä olisi pallit vaihtaa? Se näyttää pieni lisää. Mutta ei ole mitään pallia. Miten tää toimii? Mitä vittua? Toi kuulostaa aika tieltä. Ympäri naululta. Pantsofiliit. Pantsovilla. Pelastele. Joo. Sori. Ei! Mitä mä tein ansaitseni tämän? Ansaitakseni. Ansaitseni tämän. Vittu! Oh. Oikeesti nyt, vittu mä haluaisin nyt. Oi että nyt mä haluaisin bounty-patuukan. Se oli pointilla. Mitä vittua? Raukkaset seisoo siellä ihan turhaan. What the fuck? What the fuck? Tää on totta. Ei vittu. Et sä... Törkein uskallusta, jonka Mitä olet vittua? koskaan hyväksynyt. Mitä Raitsu? Toi menee tuolla toi. Onks sä allerginen? En oo. Pähkinälle. Mä en oo millään. Sä näytät siltä. Mitä vittua? Niin, Mitä oikeesti. vittua tuo tarkoittaa? Hei, Ei, ota, siis ei kuulu- hei otappa ei, tuo siis- takaisin nyt. Joo, Otappa, ei, siis ota kun tuo oikeesti- takaisin, mä en sano tarkoita- tekaan, että sä joo, otat sen takaisin. Joo, siis otan, kun mä en oikeesti sun kohdalla tarkoittanut tota, mutta tiedätkö, joiltain ihmisiltä näkee, että ne on pähkinälle allergisia. Sen Fuck! Sori. Satana. Kuuluuko kun meillä haukkuu koirat täällä, saatana? Äpänä. Ei kuulu. Sori, oikeesti. Sori, Mikä se on? en tiedä. Ei oo tarkoitus. Tänään joku terapeutti sanoo mulle, että mä en näytä niin lihavalta kuin mä olen. Oikeesti. Ai, onko toi totta? Apua! Yes sir! Raitsu! Get in boy! Vittu oikeesti, miksi mä puhun tommosia? Ricard! Et oo. Ricard! Et oo. Raitsu! Vittu, tuo oma tekee! Olisit sä poliisimies. Ja mä sen nekropolois. Ai! Varo! Oikeesti, mitähän? Täältä meni nimi! Ei oo mikään. On se, On, hetkinen. läpi! Ketä oot? Raitsu heräs henki. Raitsu, ketä oot? Raitsu, kuka sun nimi on? Ketä sun isä on? Missä äijä töissä? Ketä oot? Mieti, Raitsu. Mieti. Onko sulla, kun sä oot siellä tehtaalla töissä, niin onko sulla siellä päässä sellainen myssy? En mä oo siellä enää. Vittu! Kerro, oliko? Ei vielä oo Ja missään, semmonen kun siellä valkoinen on, siellä on takki. hattu. Ei ole, onko se semmonen valkoinen takki? Oikeesti mikä meitä vaivaa? Verkkomyssy tai semmonen... Joo, verkkomyssy. Joo, tai sit semmonen konduk... Mä hoijan. Meidän Wu Yang on hyvä.
Oisiks ihan horror, jos Korviarans tulis Kokkola? Se miettimään oikeesti mitä vittua. Mutta oikeesti ihan oikea kysymys. Ton fani mä oon Clown-fani. Ai vittu mä rääpäsin. Kuka on Michael Anthony? Oh vittu Michael. Mitä sanoit? En Sä sano. sanoit, että sä oot sen suuri fani ja Mä sä sanoit, sanoin- että Michael Anthony. Mä sanoin kalaa. Niin ja sit sä sanoit Michael Anthony. Ei sano. Kuka se on? Apua. Never die. Se ei varo! Oi vittu. Nyt mä oon niin lokkedin. Herlusiao. Mikähän on? Fuck! Fuck! Bitch! That's what I don't like. Katoiko sä lapsena Phineas ja Ferb? Kahahtavoi. Täältä käymään. Oliko hyvä? Kesä. Loma on pitkä, mut ja sitten se kaulata. Joku ravintola auki. Joo, jonka nimi on se Steve Jobs tai Bart Simpson Abuse. Bart Simpson Abuse Bar on oikeesti kova. Respect. Bart Simpson Abuse lounas. Joo. Eikö oot Raitsu? Raitsu dead at 33. Tuntuu jotenkin siltä, että Raitsu on vitun vanha ja se pelaa meidän kanssa, koska se... Ei mitään. Ei mitään. Kato nyt miten se tuollakin hiipii. Pakko ton olla ihan vitu outo. Se varmaan luulee, että me laakeen. On kaikki ihan miltä ensimmäinen ihastus? Varmaan lapselta. Hoho! Klip. Tuo. Tuo näyttää niin Golden Freddy. Oikeesti mä löysin sen Lost Weave. Se oli mun lämpärin alla. Lost mikä? Lost Weave. Mikä? Sorry. Weave? Eikö? Mitä? Googlaa Weave. Irmeli! Sori. Oi vittu. Oikeesti mieti, jos me oltais Blood ja Crip. Ja sitten me mentäis yhdessä baariin. Semmonen kielen rakkaus. Niin. Mitäköhän mun vanhemmat luulee minusta? Tää on vitu Multa kysyä. vanha pariskunta tai pet behavior. Vaimo ja mies. Niin just. Respect. Mitä vittua? Mitä me selitetään nyt? En minä vittu tiedä. Mua alkaa pelottaa. Mitä? Ei. Otan tän shotin nyt. Mäkin otan shotin. Joo. Mä oon vasta ekassa juomassa, mä oon ihan floppi. Niin mäkin oikeesti. Mä juon tyhjää Mä oon juonut pian viinipullon. Nyt jo! Ai oot. Ku iso? Äläkö seuraa 3 itseltä litraa. tommosta? Ku iso? 1,5 litraa ja sä oot juonut sen jo. Litraa. Joo. Yes sensei! No sensei!
Yes, se. Miksi sä oot on team chatissa? Yes, say. Itse. Pako. Aisin. Se oli oikeesti crazy. Crazy. Oi! Oi! Ai vittu, toi oli Thug Life compilation ihan oikeesti. Oikeestis. Can I do some real quick? Can I do some real quick? On. Sano mun sänky. Et sä voi elää tälleen. Tää on oikeesti mun. Missä sun pöytä on? Missä kaikki on? Onko toi kolmonen? Se on